nyt alkaa vituttamaan. Tai en mä tiedä, alkaako se vituttaa, mutta siis akkupolitiikka alkaa olemaan sitä rataa täällä meillä, että kämpässä on taas akut paskana, tai ne on ollut viikon paskana. Mut nyt mä meinaan tehdä kyllä sellaisen homman, että mä laitan sinne sellaiset jytkyakut, saatana, että nyt laitetaan sinne sellaiset akut, perkele, että loppuu se vitun puljaaminen. Laitetaan sinne vähän sen jytkympää akkua, jos suinkin mahdollista. Ahaa, täällä on Windows tekemässä. Toi kone lähtee kyllä helvettiin tosta. Mulla alkaa nyt pitää kone kyllä niin paljon. Tää on tätä tehnyt tässä nyt pitkään aikaa. Tuota. Laitetaan täältä valoja kunnolla. Mä oon yrittänyt täällä säästää tota sähköä. Sähkö on aika kallista, kuulkaas ihmiset. Mä voin kyllä sammuttaa, vittu, vedostele perkele sit, kun on paremmat varavirrat. Katotaas, tää sen muuten sitten on kanssa paska. Tää ei pysy päällä, mä en tiedä syyt. Kyllä se niinku lähtee siitä päälle, kun se laitetaan päälle, mutta toi nyt oikein, mistä tääkin tulee? Hyvä saada jonnekin muualle pyörimään tosta toikin johtaa. Nyt laitetaan parempaa akkua käyttöön. Ei oo sähköä. Mistäs tähän sais sähköä? Pistokkeita sais olla kyllä enemmän meillä ihan oikeesti. Noin, nyt se lähti päälle. Se lähti nyt. Onks meillä muuten tinaa täällä missään, saatana? Ois kiva, kun ois sitä. Oiskohan meillä ollut tossa tinaa? Mulla joskus on ollut täällä tinaa. Olisinko mä ollut niin kaukokatseen, että mä oon jättänyt tänne vähän. No ei tossa, on tossa ihan pien pätkä. On tossa sen verran pätkää tinaa, että saadaan tehtyä näitä hommia. Nyt sitten tosiaan pistetään kiinni toi. Meniköhän se kiinni? Tää pitäis olla kyllä verkosta erotettu kokonaan tää systeemi. Täältä ei nimittäin pitäisi tulla minkäännäköistä siis tästä kolmista ei pitäisi tulla mitään. Otetaan tämä täältä. Irtois nyt perkele. Ahaa, raflaan on tullut taas. Joskus tekemään töitä. Täytyy sanoa, että noi, ketkä tuohon ravintolaan pistää pystyyn, ne kuulemma tekee, niillä on pyörivä yritys parasta aikaa pyörii, mutta on niinku sellainen tilanne, että pitää tehdä töitä niinku, töitä tehdään päivät ja sitten työajan ulkopuolella rakennetaan ravintolaa tuossa kuntoon. Se on aika kuulostaa mun mielestä aika rankalta toiminnalta. Se niin kuin, vittu, etkö sä D-linkki voi pysyä siellä, perkelee paska.
ole siellä. Tuohon pitäisi muuten joku hylly saada tähän. Koko alue tästä vittu hylly. Koko vitun. Näitä akkuja mä dyykkasin 2007. Tällaisia. Vittu, tää muuten painaa. Olin muuten Mersussa pikkasen saatana. Varmaankin ylikuormaa, kun mulla oli niitä 50 kyydissä. Ei niitä ehkä ihan 40 jotain. Mun mielestä tämä oli paska tämä akku. Täytyy vielä mittailla niitä. Me laitetaan perille tänne. Tällaista vähän... Millähän mä saisin tehtyä tän liitoksen tähän? Tässä on nyt tulee nimittäin... No... Se on tehtävä niin, että... Toi on tosta, mikä toi on? Miinus. Ja lussa. Se on tehtävä silleen, että... Toi tosta kii. Tohon tulee mikä plussa. Mikä täällä on pidempi johto? Me halutaan tää miinus tohon. Saisko sen jotenkin? Mites se onnistuisi? Jos me halutaan miinus tohon, niin... Meidän pitää laittaa tämä tänne. Näin. Saaks tän tänne? Tää just ja just ylettyy. Nää on kyllä jo niin jämeri akkuja saatana, että... Tää on iso jytky, mut mun pitäs saada vielä tuolla takaa se laitettu kiinni. Mitenköhän se onnistuis? Se on vähän... hankala juttu. Pitäisikö ne akut yrittää laittaa, että toi upsi, yrittäisiköhän noin johdot, jos laittais tuohon alemmas vai? Kun se ei sitten ylety taas. Se ei sitten taas perkele ylety toi. Onks tää nyt vittu, katsotaas nyt varmuuden vuoksi, tää on meinaa sellainen räihe, se on lussa. Meinaa sellainen räiske rupee ihan oikeesti käymään vittu, jos tota... Tän laittaa väärin. Ja sit kun se vielä hajottaakin mennessään siinä muuta, niin se ei oikein ole se hyvä juttu. Katsotaan saataisko me tää jotenkin tänne kiinni. Se on vaan sitten yritettävä saada sinne jotenkin. Ton miinuksen mä saan tonne kiinni. Sitkin tippuu toi mun lätkä. Otetaan taas lätkä. Lätkä talteen. Täälläkin on lätkä hukas. No. Vittu, että tää on vaikeeta. Noin. Nyt pitäis, mihin mä laitoin rukari, nyt kiinni se kireelle. Nää jo oikeesti vittu alkaa olemaan vähän sellaista... Sellaista vitun akkua, että pitäis kestää.
jos me saatais tänne kämppää, niin... valmiusaikaa perkele, niin... mä luulen, että me saadaan tänne valmiutta ihan helvetisti. Niin mä kuulkaa oletan. Tossa on sen verran paksu johto, että laitetaan se jumalauta tonne. Ei se kyllä mun mielestä kiristynyt silleen, niin kuin se olisi pitänyt kiristyä. Mikäs siinä nyt on? Et sä nyt sitten... meillä ei ole leikkureita täällä nyt missään. Pitääks tänne nyt sit laittaa sittenkin tää lätkä? Laitetaan sinne lätkä, niin se puristuu perkele kiinni sinne. Puristuu meinaa sitten niin kireelle sinne, että... noin! Noin! Pitää olla kiinni, saatana! Siellä kuitenkin kulkee vitu isot virrat. Plussa on nyt sit tossa. Ylettyykö? Hei, nyt mä tein suunnitteluvirheen, tää ei ylety. Milläs mä nyt saisin tän? Tässä on nyt pieni... se on väärällä puolella tää. Tätä ei varmaan voi kallelleekaan laittaa tätä saatana akkua. Vittu, tää on kyllä. Noin se ylettyy. Noin se perkele ylettyy. Miinus. Sit me tarvitaan toi... oliks meillä niitä lätkiä täällä? Mites meillä olis nyt sitten lätkä? Meillä ei kuin yksi lätkä. Toi tulee... tää johto tulee nyt sitten miinukseen. Mises meillä on täällä miinus? Tossa. Mitä? Ai on miinus. Sitten kun se jää nyt sinne alle. Toi pitää saada nyt vittu hyvin kiinni tohon. Mistäs me nyt tehtäis sellainen juttu? Mihinköhän mä nyt sen sitten laittais tämä? Meidän tarvii saada se oikeesti kunnolla siihen kiinni. Muuten ei taas tuu niinku vittu se. Jos me laitetaan se tolleen. Tää on vähän huono tää mun systeemi nyt tässä, kun... tässä on nyt sellainen homma, että tää on tosi hankala vaihtaa. Noin. Se on kyllä siinä nyt kiinni. Mä lyön sen vielä vähän kireemmin. Mä sen vielä vähän kireemmin. Nää akut oli mun mielestä ihan jees. Nyt se pitäisi saada toisin päin. Ylettyykö tää nyt sitten?
hylätty perkele. Vittu vituttaa nyt saatana, mä en ylety, se ei ylety. Millähän tän nyt saisi kopsautettu ympäri? Perkele, pysy kiinni. Noi. Pysyisköhän se nyt siihen? Tästä ei, hyvähän tästä ei nyt sitten tule, mutta se tippu jotain. Nyt mun tarttis saada sinne taas joku sellainen pätkä palikka väliin. Kun täällä on tipahtikohan se tänne? Ku tässä on nyt sellainen juttu, että millähän mä saisin sen sinne kiinni? Toi on tossa vitun hyvin. Sitten mulla on tää saatanan. Tää voi olla tässä, jos tässä kauhean räpinä tulee, niin tämähän palaa poikki. Se ei sytytä siinä mitään mennessänsä. Se palaa nimittäin niin nopeasti poikki tollasilla akuilla, että sit ei monikaan ymmärrä. Mä tarttisin tosiaani. Mulla ei nyt sellaista tässä taida olla. Mitähän mä keksisin sinne väliin? Joku pitkä suora. Semmonen joku. Periaatteessa sinne voisi mennä ruuvikin, mutta se on vähän taas niin ja näin. Toi lusikka voisi mennä hyvin. Lusikka toimisi hienosti. Tällainen kahvilusikka. Ei kai me tarvita, saatana. Eiks meille riitä perkele, kun eiks tällaisella lusikalla voi nyt ihan oikeesti. Se oli muuten hopea lusikka, minkä mä menin paskaksi. No ei nyt sentään. Laitetaan sinne tällainen. Sit kuorastaa vähän sen lisää täältä. Saadaan sinne sitä pinta-alaa. Noin. Sitten pyöritellään se yhteen. Laitetaan toi tonne. Lusikka väliin ja saatana kiinni. Pysyisköhän se siinä? Ja taas toinenkin ruuvikin. Pysyykö se nyt siinä? Onko siellä kunnollinen kontakti? Mun mielestä se olisi nyt siinä. Mä taas päälle. Mitä täällä tapahtuu? Lähtiks päälle? Mitähän se piippaa nyt siihen? Sitten laitetaan täältä tietokonetta käyntiin. No. Miksi ei muuten lähde? No niin. Nyt sen pitäisi toimia. Tää muuten lähtee tää kone. Tää on nyt alkaa ole jo aika kypsä, että nyt riittää. Tehdään upsitesti. Hyvin toimii. No. Nyt se pitää virtaa. Siellä on. Ai niin, toi mini-PC:kin tuolta saatana sammu. Kyllä mä luulen, että se nyt toimii.
Nyt siellä on tällaiset jumalattoman kokoiset akut. Nää on vähän. Ei tää edes lämpene tää. No ei se tällaisen lajan lämpene, mut siis... Täällä on varmennettu nyt kuitenkin ne yhteydet. Monitoria ei ole varmennettu. Toi kone lähtee päälle kyllä tossa. Mitäs puhelinvaihde? Missä vilkkuu? Ei näy vilkkuvan. Eikö se sitten muka... Pääseekö tästä nyt kulkemaan? Vittu! On se siellä päällä. Mitähän mä nyt tiputin? Varmaan sen kolmin, saatana. Joo, niin mä arvasin sen, kun se johto oli siinä, saatana. Toivottavasti ei hajonnut. Mä uskon, että se nyt ihan pienestä hajos. Antaa olla sen vähän aikaa päällä siinä. Nyt täältä pitäisi lähteä, kuulkaas, homma toimimaan. Pitäisi toimia. Antaa sen nyt lataantua. Joo, ja sitten tarkastellaan vähän levyä. Toi paska muuten lähtee tosta ihan oikeesti. Ihan kaikennäköisiä. Viitsi pitää. Onko täällä meidän verkkojohto on tällaisessa kunnossa? Se on, on se vielä ihan hyvä saatan. Ei siinä ole. Tukes hyväksyttyhän se on, että se on pakko olla silloin kunnossa. Noi. Vähin käy ennen kuin loppuu, kuulkaas nää. Homman nimi on se, että tällaisia akkuja kun saisi jostain nyt saatana taas lavallisen. Pärjäisi pitkän aikaa. 2007 vuonna mä dyykkasin noin. 2007 vuonna mä noin dyykkasin ja nyt alkaa olemaan vasta. Vähis, hyi vittu mille haisi. Raikkaat aromit. Nyt kuulkaas pistetään kohta pyykkikone pyörimään. Toivotaan, että tämä kone tästä järjestäytyisi kuntoon ja testataan, ettei nää nyt lämpene täällä. Saatana. On se yksi olennainen juttu. Kyllä nää mun mielestä nyt pitäisi pelata. Olkoos nyt sitten vielä pois päältä. Jotain ihme räpinää se pitää, mutta... Tää mä luulen, että se on ihan hyvä. Mä luulen, että se on nyt ihan hyvä. Nää on täällä vittu hyvin kireesti kiinni ja ei irtoa ja tälleen. Noilla nyt saadaan noilla akuilla tehtyä taas. No tää on kyllä hidasta hommaa tämäkin. Tää on oikeesti perseestä. Minkä takia se on E? A se hieroo totaalisesti. Niin kun sinne kirjoitellaan niin perkeleesti. Sinne kirjoitellaan niin saatanasti kaikkea. Oho, oho, oho. Sitten näin täytyy laittaa pyykkikonetta toimintaan. Mikäs tämä piuhan tarkoitus on, kun nämä on täällä yhdessä? Tulihan muuten aika... Miten sen sanois? Maukkaat tuoksahdukset. Nyt se on taas korjattu. Kyllä se siitä.